No niin. Nyt meikäläinen on tässä keskustorilla oottamassa ja tähän voi sitten, jos haluaa nähdä meikäläistä, niin tulla tässä ja voidaan käydä kahvilla ja sun muuta, niin tässä sitten. Nyt ollaan justi ihan hetki sitten tuossa pienen liven, sain liven tota Instakkiin tehtyä ja täällä sitä meikäläinen nyt oottelee sitten, että jos sitten tulisi porukkaa, fane tai jotain, niin tässä tehdään jouluvalmistelta, kohta on joulu, niin joulukuu alkaa ja joulu alkaa, niin joulua valmistellaan tässä joulukuun juttuja ja joulutori tuossa kohta valmistuu tähän ja tämmöstä, niin ei meikäs sen kummempaa, niin näihin kuvia tunnen täällä ollaan.